Eli mitä se oikeastaan se avoin tiede on? No, tämmöisenä alaraamattuna voidaan nykyään pitää pari vuotta sitten ilmestynyttä Unescon avoimen tieteen suositusta, mistä mäkin olen noukkinut tämän kolmiosaisen määritelmän. Mä siitä ehkä painotan ehkä muutamaa kohtaa, että siellä puhutaan tuosta monikielisestä tieteellisestä tiedosta, mistä tänäänkin tullaan vähän puhumaan, erityisesti tässä vähän niin kuin tämän kotimaisen tieteellisen tiedon ja tieteellisen julkaisun näkökulmasta. Ja sitten toinen asia, mitä mä tässä ehkä vielä painottaisin, on tämä, että tämä avoin tiede ei ole tämmöistä niin kuin yksipuolista pelkkää tiedon saattamista tutkimusyhteisöltä yhteiskunnalle, vaan sillä nykyään tarkoitetaan myös tämmöistä niin kuin vastavuoroista prosessia, missä myös osallistetaan yhteiskunnan eri toimijoita ja kansalaisia tieteen ja tutkimuksen tekemiseen. Yes. Vaikkakin noin niin kuin alkujaan avoimella tieteellä on tarkoitettu juuri nimenomaan tätä tämmöistä vähän niin kuin yksipuolista tutkimusjulkaisujen nimenomaan tämmöistä levittämistä. Tässähän oli vähän niin kuin tämä, silloin kun avoin tiede ensimmäisen kerran tuli tämmöiseksi muotisanaksi, niin silloin oli tämä, huomattiin, että kaikki tämä tieden julkaiseminen oli keskittynyt tämmöiselle kansainväliselle isoille kustantajille. Ja sitä olivat niin sanotusti maksumuurin takana. Ja tuli tämä ajatus, että se voisi olla niin sanotusti kaikkien avoimesti hyödynnettävissä ilman tämmöistä niin kuin maksua. Ei pelkästään luettavissa, vaan myös muullakin tavoin muokattavissa ja levitettävissä. Ja siitä tämä sitten pikkuhiljaa levisi, kun huomattiin, että tutkimuksessa syntyy kaikkea muutakin kuin pelkästään näitä artikkeleita ja kirjoja, että siellä tulee erilaisia tutkimusaineistoja, koodia, oppimateriaaleja ja muuta tämmöistä, niin laajemminkin tämä ajatus, että tämä kaikki, mikä täällä tutkimuspuolella tulee tuotettua, että se olisi kaikkien saatavilla ja käytettävissä. Samaan aikaan sitten, niin kun tämä tavallaan laajeni tämä avoimen tieteen ajatus, niin huomattiin myös, että tälle avaamiselle pitää niin kuin jonkinlaisia rajoja tietysti laittaa. Että kaikkea ei voi avata ihan niin paljon kuin haluttaisiin. Siinä on tämä lentäväksi lauseeksi jo tullut niin avointa kuin mahdollista, niin suosittua kuin välttämätöntä. Esimerkiksi tuolla on uhanalaiset lait mainittuna yhtenä esimerkkinä, että vaikka meillä tutkijoilla saattaa olla hyvinkin tietoa esimerkiksi vaikka jostain harvinaisesta lintulajien pesimäalueesta, niin sitä ei ehkä kannata ihan kaikille kansalle laittaa sitten sitä tietoa. Ja sitten samalla kun tämä tutkimustiedon avaamisen käsite laajeni, niin siinä tuli myös tarve tehdä tämmöisiä, niin kuin, mitä nyt on kutsuttu FAIR-periaatteeksi, eli tämmöisiä sääntöjä, tämmöisiä standardeja, että miten tätä tietoa levitetään, että se sitten pystyy leviämään eri tietojärjestelmästä toiseen. Ne on tämmöisiä aika teknisiä. Tosiaan tämän pelkän tutkimustiedon levittämisen lisäksi, niin avoimen tieteeseen katsotaan nykyään kuuluvaksi myös esimerkiksi tämä tutkimusinfrastruktuurien avoimuus. Eli tämä, että kun meillä on kaikenlaista, mitä tähän tutkimuksen tekemiseen tarvitaan, kaikenlaisia supertietokoneita, tiedelaboratorioita, erilaisia niin kuin julkaisemisen alustoja ja infraa, niin ajatuksena on myös ollut, että näidenkin pitäisi olla jossain mielessä avoimia, että niitä ei pitäisi tehdä tälleen niin kuin kaupallisilla periaatteilla, vaan voittoa tavoittelemattomasti. Ja tässä ollaankin sitten taas jo vähän juuri tässä rahoituskysymyksessä, että jos ei niitä niin kuin tämmöisellä, jos ei niistä saa tämmöistä voittoa tehdä näillä erilaisilla infrastruktuureilla, niin kuka ne sitten kaiken oikeastaan maksaa? Et tulee kysymys siitä, että miten ne yhteisöllisesti tuetaan. Joo, sitten nämä kaksi ensimmäistä tavallaan avoimen tieteen osa-aluetta oli tosiaan vähän niin kuin enemmän tähän niin kuin tutkimusyhteisön sisäpuolelle ja sieltä tapahtuvaa tämmöistä avaamista. Sitten tosiaan oli tämä tämmöinen vuorovaikutteisuus on tullut yhä enemmän näinä niin kuin viime vuosina tähän mukaan, erilainen kansalaistiede ja muiden yhteiskunnallisten toimijoiden osallistaminen siihen tieteen tekoon.
yritysyhteistyö, järjestöyhteistyö ja viranomaisyhteistyö. Ja sitten erityisesti tässä Unescon suosituksessa niin on nostettu nämä alkuperäiskansat ja paikallisyhteisöt ja niiden tämmöinen tiedon tuottaminen mukaan tähän avoimeen tieteeseen. Siellä on nämä CARE-periaatteet, jotka sitten perusideana on oikeastaan, että tämmöinen niin kuin näiden paikallisyhteisön perinne, paikallisyhteisöllä pitäisi olla vähän niin kuin jotain sananvaltaa siihen, että miten niiltä syntyvää tietoa sitten käytetään, että ei lähdetä ilman heidän lupaansa tekemään sille mitään tutkimusyhteisössä. Yes. Tämä avoin tiedehän on tietysti kansainvälinen liike, mutta sitä on tietysti Suomessa tehty hyvinkin pitkään ja olemme pitäneet siinä itseämme tietyllä tavalla edelläkävijöinä. Et Suomessa sitä on toteutettu hyvinkin pitkään. Ja mä ehkä tässä nyt nostasin erityisesti pari pointtia tästä suomalaisesta tavasta edistää avointa tiedettä. Et ensinnäkin, kun muualla Euroopassa tämä on ollut hyvin tämmöistä, sanotaanko, ministeriölähtöistä ja ylhäältä tulevaa tämä avoimen tieteen edistäminen, niin suomalaiseen tämmöiseen niin kuin avoimen tieteen kulttuuri on kuullut tämmöinen yhteistekeminen ja koko tämän tiedeyhteisön osallistaminen tähän avoimen tieteen koordinaatioon, missä on tietysti sitten omat ongelmansa aina, että haastavaa saada kaikkia puskemaan sinne samaan suuntaan ja sovittelemaan näitä tämmöisiä erilaisia mielipiteitä toistensa kanssa kesken. Sitten toisena semmoisena suomalaisena erikoisuutena mä nostan tämän, että meillä on erityisesti tämä oppimisen avoimuus nostettu hyvin niin kuin isona, että mikä ei näy niin paljon näissä kansainvälisissä kuvioissa. Että esimerkiksi tuolla Unescossa niin puhutaan lähinnä tuota oppimateriaalien avaamisesta, mutta meillä Suomessa sitten on puhuttu vähän laajemmin kaikenlaisen oppimisen avaamisesta, missä sitten tangerataan esimerkiksi tähän niin kuin korkeakoulujen digitaalisoitumisen kehittymiseen ja sitten toisaalta taas myös tämmöisen jatkuvan ja elinikäisen oppimisen edistämiseen.